vuosi toisensa jälkeen joulun alla. Viime vuonna Hoitsut teki toukkapusseja ja ne lahjoitettiin sitten Päksin vastasyntyneiden osastolle. No tänä vuonna tämä neulomishaaste jatkuu ja nämä Päksin Hoitsut on tehnyt nyt tämmöisiä hypistelymuhveja muistisairaille ikäihmisille. Niitä luovutetaan tänään eri paikassa. Ja itse asiassa paraikaa on käynnissä yksi luovutustilaisuus Orimattilan terveyskeskuksen vuodeosastolla. Mennään nyt sinne, siellä on paikalla Vihtori Koskinen. Mulla olisi tässä nyt kassillinen näitä hypistelymuhveja. Paljonko näitä, Irma, täällä on? No näitä on nyt 20. Ja 20 me lahjoitetaan tänne ja sitten viedään vielä muihin paikkoihin Lahdessa. Mä saan kunnian jakaa nyt ensimmäisen hypistelymuhven. Kyllä, täällä. sinä saat kunnian. Ole Orimattilan terveysaseman pitkäaikaishoidon osastolla Varvikossa. Menikö oikein? Kyllä meni. No niin, täällä ollaan. Ja Hilkka, huomenta. Täältä tulisi Hilkalle nyt, mä laitan tähän sun syliin tämmöiseen pehmeän pussin. Siellä on 20 hypistelymuhvia. Ai mahdoton. Mahdoton paikka. Nyt sieltä saa valita. Ja tää on niin hypistelymyn kurttuu, että mä olen niin hypistellyt. Vähän se oli hypistelty. Mitä sun pitää näille sanoa? Ei niille tarvitse välttämättä sanoa mitään, kun sieltä vaan valitset nyt, mikä olisi semmoinen niinku kivan värinen. Onko se tommonen kirkkaan oranssi, missä on kukkaa laitettu, vai tommonen vaaleanpunainen, vai sit siellä on tommoista karvasempaa muovia. Irma voi siinä rauhassa valita. Eikö Hilkka voi rauhassa valita? Eilen kun mulle sanottiin, että lähde Orimattilaa viemään ikäihmisille hypistelymuhveja, niin mä en ihan ensimmäisenä tiennyt. Mulle tuli mieleen, että muhvi on joku semmoinen hamsterin kaltainen pehmeä eläin, mutta nämähän on tämmöisiä neulottuja pötkylöitä. Kyllä, nämä on tämmöisiä muhveja, joissa voi lämmitellä käsiä ja sitten täällä on tämmöisiä hypistelyjuttuja sekä päällä että sisällä ja sitten näitä voi hypistellä tässä samalla, kun kädet lämpenee. Irma Lampu, viime vuonna Päijät-Hämeen sairaanhoitajat lahjoittivat toukkapusseja Päijät-Hämeen keskussairaalan vastasyntyneille. Tänä vuonna sitten hypistelymuhveja vapaaehtoishommina. Kyllä, eli mehän ollaan ihan, vaikka toimitaan järjestössä, niin me ollaan ihan vapaaehtoisia, ketkä siellä toimii. Meillä oli viime vuonna tosiaan iso haaste meidän jäsenille, että saivat kutoa näitä toukkapusseja. Ja nyt me mietittiin sitten tänä vuonna, että mihinkäs nyt sitten laitetaan paukkuja ja päätettiin muistaa ikäihmisiä. Miksi muhveja? No, muistisairailla on todettu, että heillä on tarve koko ajan tehdä käsillään jotain. Eli monesti osastollakin niin he sitten purkaa kaikkia tavaroitaan. Niin sitten tämä muhvi on tutkittu, että tämä on hyvä juttu sitten semmoiset, että se rauhoittaa ihmistä. Hilkka, oi Hilkka. Sähän löysit komean muhvin. Harmaa, iso tommonen kunnon tuuhea muhvi. Sinne käsi jo sujahti. Siinä on tommosia niinku palloja, nappeja. Helmiä. Helmiä. No, Niitä pitääkö tätä kulkeissa pyörittää? Sitä voi vaikka pyörittää, mutta ehkä mä luulen, että kun se nyt tollain kädet sujauttaa, niin varmaan lämmittää ainakin ihan mukavasti. Vai miten on? No joo, ehkä se paikkansa löytää. No niin, ensimmäinen muhvi on saatu onnellisesti laitettua eteenpäin ja täällä kuulemma 24 asukasta tällä pitkäaikaishoitoa tarvitsevien osastolla on. Eli miten tämä, Irma, projekti jatkuu? No projekti jatkuu sillä tavalla, että me jätetään nämä 20 nyt tänne osastolle ja täällä hoitajat saa asukkaiden kanssa katsoa, kuka hyötyy näistä muhveista. Ja jos heillä jää ylimääräisiä, niin he voi luovuttaa sitten tuonne yläkertaan tai sitten Marttilaan ja Erkkilään. Ja muhveja saa vielä tehdä, kuka innostuu ja toimittaa ne minulle, niin kyllä niille aina sitten koti löytyy. Ei tuo nyt ei varmaan kuitenkaan niin kamala monimutkainen juttu ottaa muhvi tehdä pötkylä. Ei, jopa sinäkin voisit osata No sitä ei mennä ihan niin pitkälle tässä hommassa. Minä voin antaa ohjeen sinulle, niin sä voit kokeilla. Lupaatko kädestä pitää sitten opettaa? No siihenkin voidaan järjestää aikaa. No niin, tässä tuli nyt tällainen lupaus tehtyä, mutta teille jatkuu vielä projekti ilmeisesti iltapäivällä, eikös niin, että menette vielä näitä jakamaan johonkin muuallekin? Kyllä joo, eli iltapäivällä kello 13 mennään Lehtiojan palvelutaloon luovuttamaan sinne samanlainen satsi sinne asukkaille. Näin onkin. No niin, ei muuta kuin heippa täältä Orimattilasta ja Hilkka. Oikein mukavaa päivän jatkoa ja joulun odotusta. Kiitos samoin sinne. Hyvää joulua ja heippa vaan sinne Orimattilaan Vihtorille. Vihtorin kanssa siinä oli Juttusilla Lahden kotihoidon palveluesimies Irma Lamppu.
Se on muuten sillä tavalla niin, että nykyään miehetkin, nuoretkin miehet tekee käsitöitä, niin miksei me otettaisiin vaikka ensi vuodelle semmoinen projekti, että tehdään noita hypistelymuhveja.